No niin, hyvää päivää. Se on Teri täällä näin ja Mario Kart 8 parissa jälleen. Mirkuppia pitäisi taas jatkaa. Elikkä. Mirror Image Courses 150cc. Nyt semmonen hahmo, millä ei oo pelattu taaskaan. Olisiko Heavyweight? Otetaanko Vario? Waluigi! Otetaan Vario. Se näyttää tommoset vähän... Perkele. Otetaan se tai... Me halutaan vähän kiihtyvyyttä ja handlingiä. No niin, siinä asiallinen vehi. Ei vaan. Jousi. Vittu, tossa on paskaa. Mä sain tän unlockattu. Otetaan tää. Teddy Bugi. Näyttää hauskalta. Oho. Vai onks nyt? Tää välillä tatilla vetää vaihtelee näitä. Menee vähän tollain sekaisin. Mistä me saadaan vähän handlingia? Kokeillaan näitä punaisia. Ihan piru. Mikäkään tässä gliderissa? Mä menen tästä sitten akkerlaationi, jos mä otan Varion oma. Otetaan tää MKTV. Ja ei me vielä Lightning Cupissa olla. Me mennään Star Cupiin. Star Cupiin. Sunshine Airport. Aina mulla on jotain juotavaa tässä, kun mä pelaan. Minkä mä otin? Mä otin Teddy Buggy. Teddy Buggy. Sunshine. Tää on kyllä yksi lemppari kentistä. Ehkä lemppari on se 3DS on se Piranha Plants. Ei, mikä se oli? Oliko se Pira? Ei. Se mikä menee siellä sisällä viemärissä se. Oho. Pois tieltä tuo. Honk honk. Oi, tässä mennään tänne suuntaan. Nyt tää tuntuu oudolta. Yeah. Move. Oi, taas meinasin mennä väärään suuntaan. Yeah. Vario the man. No nyt meni ihan vituille. Otinko mä omastakin shellistä? Oh, ei se mitään. Tää ei oo vakava. Tää ei oo ihan haudan vittu vakavaa. Muutkin mokaa. Mua täytyy valistaa. Vittu valuitsikin. Ei vittu. Nyt tää onkin vakava. Kusipää! Ampuuko se itteensä? Lopeta nyt se ampuminen. Ei nyt ole yhdellä on se retselli, voi vittu. Se osuukin Mario. Nyt tää outoa, jos mä pelaan niinku vaikka onlineissa tätä nytte ja sit tota... Nyt mä oon tottunut näihin mirroreihin. Ei osu, mä tohon... En osu. First place. Oh, kolikoita.
Sit kun pelaa online, niin sit mä oon taas menossa ihan väärää suunta. No on niitä normi. Normi. Suunta. Siinä taas kolikko. Olisi kiva saa taas unlockattua jotain kivaa. Mut. Silti mä halusin voittaa. Siitä vauhtia lisää. Noin. Tuosta oikkari. Bam. Ja varjo vie. Varjo vie. Okei, elikkä laki tuon toisena. Siinä taas on days kolmantena. Ei se mitään. Mikäs oli seuraava kenttä? Yäk! Dolphin Souls. Ihan hirveä. Ei vaan, eikä tää niin paha. Tiit. No se ei tullut tänä juoksuna sitten lähdettykään mihinkään. Yksi tuttu on sairaalassa tossa noin. En viittinyt sit oikein. Se on kumminkin meikäläiset tärkeä tuttu. Niin. Tai sukulainen tai... Ja sen totta niin. En viittinyt sitten lähteä mihinkään. Yy paska. Pitää häntä käydä katsomassa. Tässä on hyvät musiikit. Kun on orkesteri soittu. Oi. Tota mun ei pitänyt tehdä. No. Se on jotenkin se skootteri, se on niin... Vittu. Se sopii näille heavyweight-hahmoille. Ulkonäöllisesti varsinkin. Ei haittaa. Ha! Käänny! Bum. Vittu Daisy. Move, bitch. Get out the way, bitch. Get out the way. Ai. Tota mun ei pitänyt tehdä. Hyvä Mario, hyvä. Näin. Hirveet boost. Ei. Jesus Mario. Got 99 problems, but the bitch ain't one. Hit me! Vittu. Minä vien. Yes. Ei tosiaan, toi ei käänny toi varja tossa noin. Johtuuko sitten autovalinnasta ja renkaasta? Varmaan johtuu niistä. Next race. Oho. Electrodrome. Dance with me. Let's do this! Oho! No, pitää antaa vähän tasotusta. Tasotusta pitää antaa. Noniin, otas nyt se kilpi pois sieltä perseestä. Osuisko se tuohon? Osu yle varmaan. Tää! Juu, salama bitch. Vittu sieltä niitä banane. Tiit.
No niin, Maria. Take that. Tämä on kyllä hyvä meini. Oho! Kaikki vaan jora. No niin, Daisy. Move, bitch. Get out the way. Ei muu! No. Siitä saa heti boost. No niin, nyt saatiin niinku kunnon pelit ja vehkeet. Nyt Mario pois se. Noin. Sitten sabatteis toisen. Ui, ei vittu. No, Daisy. Ei kun se olikin lakito. Katta, että se oli tosiaan Daisy. Nyt Mario pois sieltä. Hus pois. Hus pois. Ei, se sai banaane. Ja suoraan banaanista. Voi vittia. Nyt joku kunnon itemi tästä. Mä en näe mitä se Mariolla. Banaani. Mario taas viedä. Kyllä. Kyllä, kyllä. Elikkä mitkä on pisteet? Mario on toisena. Saakohan se voittaa tän vika? Ei varmaan. Ei mitään käsitystä. Oh, Mountain Warrior. Se on niinku kotikenttä etu. Tiit, tiit. Bam! Daisy, mitä helvettiä. Ha, ha. Nyt on kyllä oikeet vehkeet, kun on vittu mönkeä tää jäisellä paska. Oho, vittu tää tuntuu nyt oudot, kun mennään väärään suuntaan. Ohoho, älä osu. Vittu tää tuntuu oudolta. Oho, mä en saa sitä ihme hyppyä. Tuu! No. Hop! Hienosti mennä. Okei, okay, mitäkään reitti taskan? Varmaan täältä. Puuta päin, saatana! Ai se banaani osui johonkin. No hyvä. Hyvä, hyvä. Vittu mä taas pelkäsin, että se tulee toadi. Nyt ne onkin noin, ketkä kannustaa tossa. Yeah. Maali häämöttää. Pystyykö Varjo tekemään sen? Fuck you! Yeah! Se on siinä. Vittu, yhden hävisin Marjolle. Vähän vituttaa, mutta...
Ei anneta. Mikä? Siihen jäi hieno ilme tuolla tohdilla äsken. Hieno ilme. Emme halua katsoa highlightia. Haluamme nähdä vaan se pokaali. Kyllä. Om nom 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 nom. Tosiaan meikälä oli Teri ja me nähdään seuraavassa jaksossa. Se on morjens.